Luvussa 22. Kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut saddukeuksilta suun, he kokoontuivat neuvonpitoon. Sitten yksi heistä, joka oli lainopettaja, kysyi Jeesukselta pannakseen hänen koetukselle: "Opettaja, mikä on lain suurin käsky?" Jeesus vastasi: "Rakasta Herraa, Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein. Toinen yhtä tärkeä on tämä: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näiden kahden käskyn varassa on laki ja profeetat." Voit istua. Lähimmäinen. Varmaan ennenkin on sanonut, että se on vähän sellainen hassu sana tai niin kuvaava. Lähimmäinen, siinä se, joka on lähellä, eikö niin? Englanniksikin se on neighbor, eli naapuri. Naapuri on vähän kauempana, eikö vaan? Ehkä seinän takana. Lähimmäinen on melkein iholla. No, Jeesuksen aikalaisille se tarkoitti kuitenkin samaa uskoa harjoittavia. Näin se käsky alun perin tulkittiin, mutta jo Mooseksen viidennessä kirjassa käskyä laajennettiin koskemaan Israelissa asuvia muukalaisia, myös siirtolaisia, kunhan nämä vaan toimivat niiden velvollisuuksien mukaan kuin israelilaisetkin. No eikö tämä nyt ole tuttua teille siirtolaisille, että kun toimii maan tapojen mukaan, niin saa ne oikeudet ja hyväksytään kansalaiseksi. Ne koskevat myös minua, joka olen täällä ihan väliaikaisesti. Maksan verot ja täytän velvollisuudet, en saa kuitenkaan äänestää. Palestiinan juutalaisuutta edustavissa teksteissä lähimmäinen kuitenkin ymmärrettiin omaan kansaan kuuluvaksi. Näin se siellä kansan parissa oli. Juutalaisilla oli semmoisia hierarkkisia listoja. On edelleen. Jotkut ehkä eivät nyt niitä niin vakavasti ota, mutta ehkä osaa ottaa. Ja pakanat, eli siis toisuskoiset, oli sen listan alapäässä. Naiset myös olivat aika alhaalla siinä listalla tiedoksi. Sellaiset listat on aika kamalia. Ne on niin sanottuja hierarkioita. Me teemme mielessämme sellaisia listoja ihmisistä ja ihmisryhmistä. Jos joku väittää, että en tee, niin ehkä meillä on täällä pyhimys sitten joukossamme. Jokaisella on omanlaiset kriteerit sille listalle, hierarkialle. Jotkut tulevat ulkopuolelta ja osa tulee meistä itsestämme. On niitä, joiden kanssa viitsii jollakin tavalla näyttäytyä. Joitakin niitä, joita emme halua edes katsoa, emme halua heitä lähellämme. Ja sitten tietenkin niitä läheisiä, perheenjäseniä yleensä, joitakin hyviä ystäviä, samanmaalaisia, luotettavia tyyppejä. Nykymaailmassa listojen yläpäähän yleensä saatetaan laittaa niitä rikkaita ja julkkiksia,
Vaikka me sanomme, että ei se niin tärkeää ole, niin kyllä mekin vaan katsotaan, että minkälaisella autolla se henkilö ajaa. Ja arvioidaan se sen mukaan. Tietyt ammatit on paljon tärkeämpiä. Ajatellaan, että ihmisenä on jotenkin parempi. Ei välttämättä. Alapäässä ovat sitten ne kodittomat, narkomaanit, ehkäpä jotkut siirtolaisetkin. Jeesus oli aika konservatiivinen, ortodoksinen. Hän luki Raamattua hyvin konservatiivisesti. Hän oli niin konservatiivinen, että aikalaiset pitivät häntä anarkistisena. Kaikki mitä Jeesus tulkitsee, uudelleen analysoi, löytyy kyllä vanhoista teksteistä. Niistä, joita kaikki osasivat tai olisi pitänyt osata. Mutta Jeesus osasi ne todella hyvin. Jeesus osasi ne kaikkinensa. Hän tutki, siteerasi ja tulkitsi vanhoja kirjoituksia niin, että kansa kuuli ja ymmärsi ne aivan uudella tavalla. Ne kaikki oli siellä kirjoituksissa. Mutta kun Jeesus osasi tulkina niitä syvemmin. Aikansa kirjoitusten tutkijat olivat kadottaneet sen, mikä oli Jumalan sanan ja kirjoitusten todellinen sisältö. Mikä oli kaikista tärkeintä ja tarpeellisinta. Jeesus niputtaa yhteen kaikki käskyt ja kaikki profeettojen sanat. On tärkeintä rakastaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseään. Rakkauden kaksoiskäsky. Ehkä sen joku tunnistikin. Siihen liittyy kaikki ja sen varassa kaikki on, sen teksti sanoo. Vaikka käskyt ovat tutut juutalaisuudessa keskeiset, niin Jeesus yhdisti ne kuitenkin nyt aivan uudella tavalla. Miten meistä sitten tulisi parempia ihmisiä? Miten meistä tulisi parempia kristittyjä? Onko siihen joku metodi? Onko siihen joku menetelmä? No näin voisi ainakin ajatella. Jokainen on rippikoulussa oppinut ainakin 10 kappaletta oikein hyviä käskyjä. Joku opettaja on vielä osannut ehkäpä teille kertoa noista käskyistä, että 3 ensimmäistä liittyy suhteessamme Jumalaan ja 7 lähimmäiseemme. Ja aina kun sanon, että kysyn ainakin rippikoululaisesta, että mikä sulle on helpoin käsky noudattaa, niin aina sanotaan, että helpointa on noudattaa käsky 5. Mikä se onkaan? Älä tapa. Ja sitten aletaan miettimään, nuoret alkaa miettiä, että no onkohan se itikan tappaminen sitten käskyn rikkomista. Minun mielestäni pitäisi miettiä, että pystynkö oikeasti pitämään käskyn. Älä tapa. Se ei nimittäin tarkoita vain sitä, että otan veitsen ja lyön sitä ihmistä siinä. Tästäkin tietenkin olemme kuulleet radiossa ja muualla, televisiossa. Käsky tarkoittaa elämän varjelemista. No aika monen huolella, että mä oon aikaisemminkin tästä puhunut. Tämä on hirveän tärkeä, meitä jotenkin sivuutetaan. Sitä, että autan toista lähimmäistä elämään hyvää ja tasapainoista elämää. Isossa katekismuksessa, Lutteria kun nyt vähän luetaan, niin hän sanoo näin, että käsky ilmaisee sen, ettei saa tappaa käsillään, ajatuksillaan, puheilla, merkeillä, eleillä, eikä avustamalla tai neuvomalla. Se hieman laajentaa sitä käskyn ajatusta. Merkit. Kaikenlaista. Tämähän sisältää kaiken, miten ikäviä me saatamme olla toisiamme kohtaan. Sen lisäksi voisi tietenkin lisätä nykyaikaiseen tämän sosiaalisessa mediassa tehdyn kirjoittelun. Tuolla internetissä ja Facebookissa ja Instagramissa, siellä ei niin paljon, mutta Facebook ja jos jonkin moista. Niistä puhutaan, suomeksi sanotaan vihapuheeksi. Se onnistuu kyllä ihan kaiken ikäisiltä. Nyt ajatellaan, että nuoret puhuu tosi ikäviä asioita. Mutta täytyy tunnustaa, että meidän omat Facebook-sivut, New Hope Lutheran Churchin Facebook-sivuilta,
jouduin poistamaan joitakin ihmisiä, erään ihmisen kommentit ja kokonaan hänen pääsynsä meidän sivustolle, koska hän puhui alentavasti meidän seurakunnan jäsenistä ja toisista muista ihmisistä. Ja tämä oli kirjoittanut ihan iäkäs henkilö. Hän ei varmaan ajatellut, että se oli väärin. Kehotan meitä kaikkia yhteisesti ajattelemaan, mitä nettisivustoilla me kirjoittelemme. Onnellinen se, jonka ei tarvitse internetissä olla ja siellä Facebookia ja muita seurata. Ei tule sinun sanottua höpöhöpöjä, koska se jää nimittäin sinne ylös. Se voidaan seurata. Ikävät sanat voivat johtaa erityisesti nuoren elämässä masennukseen, pelkoon, vaikkapa kuolemaan oman käden kautta. Tätäkin on Suomessa kuultu. Jeesus antaa ohjeen rakastaa lähimmäistä samoin kuin itseään. Luther piti itserakkautta hyvin pahana asiana. Ei osannut nähdä sitä niin kuin Jeesus näki. Tai vaikkapa kirkkoisä Augustinus sen näkivät. Itserakkaus ei ollutkaan negatiivinen asia, mutta luulen, että mekin ajattelemme niin, että itserakkaus on jotain pahaa asiaa. Olen kuullut itseltä piispa Jari Jolkkoselta, joka on mun piispa Kuopiossa. Hän tulkitsi sitä näin ja kehotti ajattelemaan käskyä niin, että jos Jumala on luonut sinut, eli minut, niin hän rakastaa minua, niin hän rakastaa myös sitä toista ihmistä, lähimmäistä samalla tavalla kuin minua. Ja siksi me ollaan velvollisia rakastamaan myös toisia ihmisiä, joista me ei ehkä välttämättä tykätä niin paljon, koska Jumala rakastaa tuota ihmistä. Jumala rakastaa meistä jokaista ja on luonut meistä jokaisen rakkautensa kohteeksi. Itsensä rakastamisessa on sama asia. Meidän pitää rakastaa itseämme, koska Jumala rakastaa meitä. On oikeastaan Jumalan tahdon ja käskyjen vastaista väittää toisin. Se, että koko ajan säälii itseään tai vähättelee itseään, ja voi kun minä olen niin huono ja minä olen niin kauhean ruma. Tai niin, ja näitähän löytyy näitä, kyllähän me suomalaiset osataan tämä. Niin se on samalla Jumalan rakkauden vähättelemistä. Sinä olet Jumalan kuva, ja Jumalan kuvana sinä olet kaunis. Mitenköhän sen saisi menemään perille oikealla tavalla? Liian paljon kuulee itsensä vähättelyä. Ja sen takia myös itsensä vahingoittaminen on niin hirveän paha asia ja ennen pidettiin aivan kuoleman syntinä. Koska silloin aiheuttaa pahaa Jumalan rakastamalle, luodulle, itselleen. Mutta tietenkin taustalla on yleensä mielenterveysongelmia ja ehkä eksytystäkin. No tämän saarnan taustalla on se ajatus kuitenkin, että me emme pysty todella käskyjä pitämään. Jeesuksen mukaan myös ajatuksen tasolla oleva käskyn rikkominen on sama kuin olisi tehnyt sen. Meillä on keinoja elää virheetöntä elämää, mallikasta elämää, mutta me emme sisimmässämme tahdo tehdä niin. Meillä on Jeesus Kristus, joka on todellinen lähimmäinen jokaiselle, sinulle. Hän on sinun lähimmäisesi aivan todella. Hän on sinua lähellä. Voi olla, että sinusta ei aina tunnu siltä. Voi olla, että et edes halua, että hän tulee aivan liian lähelle. Mutta hän on ja hän odottaa. Hän koputtelee ovellesi. Meillä on yleensä vähän tavana pitää sitä ovea sillä tavalla, ihan vähän raollaan. Ehkä näin sunnuntaina tässä nyt vähän aukastaan sitä enemmän Jeesukselle, mutta sitten pannaan vähän kiinni. Mutta jos se ove oikein avaa, saranat levälleen. Niin siitä seuraa sinulle, sinun elämäsi vain kaikkea hyvää. Sanoin aikaisemmin, että Jeesus on Raamatun tutkija ja opettaja. No, hän on sitäkin. Mutta paljon enemmän. Jumala rakasti maailmaa määrättömästi ja hänen rakkautensa tuli ja tulee täydellisesti näkyväksi siinä, että Jeesus Kristus on kuollut
sinun puolestasi. Sen jokaisen pahan sanan, sen jokaisen pahan teon, jonka lähimmäiselle sanomme. Jotta olisi mahdollisuus päästä taivaan kotiin, Jumalan kasvojen eteen, kun vaan tunnustamme hänelle sen pahan, mikä meissä on. Siksi se tapahtuu aina tuossa Jumalan palveluksen alussa. Päästetään pois ne ikävät asiat meissä. Me hyväksymme ja pyydämme, anomme ja uskomme, vaikkakin haparoinen, että me todellakin tarvitsemme Jeesusta pelastajaksemme. Ilman Jeesusta me ei päästä eteenpäin. Tähän toivoon me saamme kaiken elämämme heittää ja laittaa. Ja siihen uskoa sillä uskolla, mikä meille on annettu. Ja teemmekin sen nyt yhdessä apostolisen uskon tunnustuksen mukaan. Sieltä käsiohjelmista voi sen katsoa, jos se ei muista. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.